Jarkko. Onneksi olkoon voitosta. Minkälaiset mietteet näin kisan jälkeen? Kiitos, kiitos. Oikein hyvät mietteet. Että loistava viikonloppu, ei isoja murheita. Kerran spinnasi ja tunkki hajosi autosta, ei mitään muita ongelmia. Ja tosi makea vetää tämmöisellä autolla. Reitti oli älyttömän hieno ja iso kiitos kaikille tukijoille. Joo, toista kertaa tosiaan kilpailit tuolla Porjas 2-tonnisella. Miltä se auto tuntui? Joo, toista kertaa, tai ensimmäinen kerta tällä autolla. Mä 2010 ajoin semmoisella pösön 2-tonnisella. Itse asiassa tuolla Laivolan pösöllä ja on ne mennyt eteenpäin aika paljon. Että on tuo hieno peli, oikein kilpa-auto. Miten tästä sitten jatketaan? Missä ajat seuraavaksi? Millä pelillä? En osaa sanoa kyllä vielä, että ensi vuodesta neuvotellaan Pro Driven kanssa MM-ralleista. Ja en osaa sanoa, että tuleeko tälle vuodelle enää mitään. Toivottavasti saisi kisoja, että ei tulisi pitkiä taukoja. Joo, kiitoksia. Kiitos.